Tällä viikolla hidasta batistiinikävelyä. Sillä viikolla antakaa mennä. Onneksi olkoon Suomenmaa, Hiiala, Hiiala, hoi. Kaikista Stressman myymälöistä saa Hiiala housuja, hoi. Meillä on liiviä, batistyyniä, villatakkeja, nahkalakkeja, Hiiala housuja, hoi. Kävelkää hitaasti. Juhlinta jatkuu kautta maan, Hiiala housuja, hoi. 6 000 liike jo avataan, onnea Mussalo, hoi. Nyt on housuja, hintojen nousuja, ota 2, maksa 3, Hiiala housuja, hoi. Batistiiniparta. Kaikissa Stressman myymälöissä, mummassa Lahkeessa, hoi. Alennusmyynti on nahkavöissä, Hiiala housuissa, hoi. 15 euroa, 95 senttiä, Blazeri pukee jokaista venttiä. Ruislimppu pääsi pakoon, joten jäljelle jäi vain 4 härskiä sankaria. Kylän lihaksikkain ja komein ja kaunein uros, maskuliinisin ja upein Adonis ja hekumallisin ja seksikkäin jätkä. Eli minä, sheriffi, päätin tilanteen tyylikkäästi ja nappasin ylioppilaslakin päähäni, näytin muille närhemunat ja sonnin vehkeet ja nappasin typykät kainaloon ja painelin kohti saluunatallia. Oliko se siinä? Missä vaan sakaria tarvitaan, sinne mä säntään auttamaan. Kauniista smurfina pelastamaan, länkkäri smurfin ratsastaa. Missä vaan sakaria tarvitaan, sinne mä säntään auttamaan. Kauniista smurfina pelastamaan, länkkäri smurfin ratsastaa. Otin naikkoset kainalo, näytin sonnin munat ja närevehki.
Tuo kyllä tallennetaan.